Siinä on murukis. Niin. Muru kohta pötköttämään. Sillä on, mä teen Marskille ruuat ja murullekin on. Sillä eväät kohta ruvetaan pötköttä. On tuo keskiviikko illat sua. Suihkussa kävin tuossa äsken, mutta en harrastuksena suihkussa käymin. Enkä aina lammessa. Erittelen kohta syitä, miksi en. Pannaan popcornit tulelle ja rupeen sitten erittelemään. Anteeksi, saanko eritellä? Tiinan antamat luomupopparit, mutta en ole niitä vielä, en ole. Mä kyllä sekoitin poniiliin sekkaan, mutta en niistä sana selveä sitten. Pitäisi tehdä erillinen testi. Testinkin. Testing. Test sequence. Tämä on siinä, kello on 19.31. Se on noin 10 minuuttia. Then we have 15 minutes to 19th century. We have 16 seconds to 19th century. Niin minä erittelen kohta. Semmoinen jännä juttu tapahtui tänne. Minä olin tuossa ajamassa heiniä. Tuossa tuon pehkon kohti tuossa. Katsotaanpa se tilanne katsaus. Tuossa olin ajamassa tässä. Hei. Tuossa kohti just. Ei tullut laitettua merkkikeppiäsi. Mä katsastin taivaalle. Loin katseni taivaalle. Niin tuolla kohti tuolla taivaalla tuolla. Tuossa kohti. Mä ihmettelin, mikä semmonen niin kuin mutkan teki iso kone. Aika jyrkän mutkan. Tuo ei ole varmaan tuo ampujainen. Tuo ei ole varmaan tuo matkustajakone. Eikä ollutkaan. Minä sitten syöksymällä niin tuonne kahtomaan se flight radar palvelusta. Mikä kone se oli? Ja se oli jenkkiin näitä tutkavalvontakoneita. Tutkahommo oli. Niin kuin minä virran pielle painin. Niin semmoinen. Aika jännä. Se on tuossa oli niitä. Se on jostain lähtenä tuolta Puolasta, kohan se on lähtenä vai mistä. Ja tuosta se oli seuraillut niin kuin semmoisen jonkun 100 kilometrin päästä tuosta Venäjän rajasta. Oli käynyt kääntämässä tuolla Lapissa Pialailla melkein. Ja siitä sitten takaisin tänne alas. Ja tuossa oli pari lenkkiä. Oli tehnyt tuossa Imatran ja tuossa sinne niin on semmoisen kurvan tein. Sitten toinen kone, sitä en nähnä taivaalla. Tuo minä näin sen koneen näin taivaalla, joka teki sen lenkin, kun se viivoo veti.
Toinen kone, jonka sitten pongasin siinä Flagstatarissa, niin on taas oli tuo ruotsalaisten tuo Learjettikö se oli. Selvästi ruotsalaisilla on semmoinen tuo tutkavalvontakone, Learjetistä, niin tehty tuo tutkavalvontakone. Niin se oli kansan, niin se tuli tuota Lapista ja ilmeisesti tuosta tämä 100 kilometrin päässä tätä itärajoa seurasi tuonne Etelä-Suomeen. Se on, minä olen joskus, ei aikaisemminkin on pongana, ei ole monta päivää, kun pongasin just sen konna, eli on viime viikon. Ja sitten toinen tutkavalvontakone tuli kansanne. Tämä on semmoinen isompi tutkavalvontakone, niin kuin oli tuo Jenkkin kone. Niin tuon Englannin tuon ilmavoimien Royal Air Forcen niin kone, niin tuota, kansas samainen, sammoo lenkkiä tuli lentämään tuolta Etelä-Suomesta ja meni tuonne päin. Käteni osoittamaan suuntaan menivät. Vilikuttivat mänessä ikkunat. Terveisiä vaan sinne. Varmaan katsotta näitä ne kuljettajille. Greetings here from Finland. You radar plane pilot. Radar brain pilot. Thank you, you serve Finnish people. Niin tosiaankin ne nyt, se on sekin, niin se lenti taas sinne Lappiin. Ja tuli sitten, ilmeisesti tulikin takaisin sitten sieltä. Eläissä. Tämä on hyvä oikeastaan tuo nyt, kun on Natossa, niin ne seuroo. Venäjähän ne seuroo mitä ne tekee. Siellä. Se on kun ne lentää nuo tutkavalvontakoneet, miten ne 10 kilometriä sieltä näkö. Sanotaan pitkälti Venäjän puolelle näkö tutka ja pystynähän seuraa sitten noita kaikkia niin kuin radioliikennettä ja tutkahommoa kahtomatta. Varmaan kuvuovatkin jollain kameralla siellä, videokamera, siellä on venäläisiä. Russian people. Tämähän se tietysti, se tavallinen kansa on ihan tavallinen kansa, ei siellä, mutta se on nuo pianuatsikat sitten niin pahimpia ovat. Nehän ne ajaa kaikki hulluuteen koko maailmaan. Sekä nyt on Lavrov jo uhkailut Usso, että elikkä ruvetko leikkimään, että ruppaa kohta paukut suuren. Ei tuo on aika... Saisivat lopettaa tuo, mutta ei se nyt taisi tulla ihan kaiken harmi tuosta hommasta. Tuolta tullaan muuten tuppana. Tullokko tuppana? Sillä olisi hyvää ruokaa, olisi tuppana. Nyt olisi hyvää ruokaa sillä. Pienille kissalle olisi hyvää ruokaa. Tullokko ukkeli? Pitäisikö ukkeli viedä saunan pötköttämään? Joko se lähtisi ukkeli saunaan? Joko se lähtis ukkeli saunaan pötköttämään? Pitäisikö se, lähtisikö se ukkeli saunaan pötköttämään? Niin se on hyvä, kun ne seurailla on vähän meitä. Täällä kello on 28. Eilen minä tein, isä perinteisesti aina tekee murulla ruuvan ja minä tein marskille, niin se söihän tuo oli syönä minun tekemät ruuvat muru, kun meille ei isä jaksana kyllä tehdä murulle ruokia, niin minä tein molemmille ja vein molemmat saunaan pötköttä. Lähtisiköhän se tuo, koskaan houkutteleen sitä. Lähtisikö se ukkeli pötköttä? Minnekin se mäi se pikkinen kissa, on hyvää ruokaa siellä pienelle kissa. Minnekä se mäin? Mars. Minnekä se mäin se tuppana? Mars. Ottaa äkkiä vaihtaa. Mars. Minnekä se mäin? Siellä. Nyt on hyvää ruokaa siellä. Pienelle kissana nukuttaa. Hirveesti nukuttaa. Herrana. Hirveesti jo nukuttaa. Pitäisikö se pötköttämään?
huomenna katsellut sitten niitä ihmeitä. Nytpä se, mä sain sen pötköttän. Nyt ne on tukensa takana, ovat sain pötköttän. No hyvä, suohan predaatoria on tiellä. Pellolla on predaatoria, ne syö kissat ertaluoksi. Hyvin mielellään tunne, kun tietää, että se on hyvää ruokaa. Tämä ei vain maistana heitä, mutta nyt siinä on viienlaiset ruuat. No marskille ei ole kuin viienlaiset ruuat. Jauheliho, sitten on semmoista ommoa kiinteätä, kiinteäpä ruokaa. Sitten on semmoinen se tikku, semmoista hyytelöä. Sitten on kinkkua ja sitten on sitten niitä pussiruokia, semmoista märkäruokia. Murulle on ehkä 6-7, elintäisin 6, kun minä laitan. No, kun muru tykkää kalasta, niin on vähän kalloa siinä ja semmoista. Niin mun pötköttävät sitten se mielellään, kun sanoo, että nyt on hyvää ruokaa. Niin välillä se aina juiluaa marskikin se. Ei sitten lähe lähtö, jos ei halua tulla, niin se juoksoo pakkoon. No, nyt on haukottelin tuossa. Tuon vaahteran alla tuoselle väsytti jo. Näkki, että tuleehan vaan, kannahan vaan minut pötköttämme. Mutta tosiaankin semmoisia koneita lenti. Tämä on se hyvä, että ne nyt valaavu, että ei olla ihan valvomattomassa tilassa. Siinä se näkyy täällä tavallisen ihmisen arjessa, tämä NATO näkyy. Että mitä tuut valvontakonneita lentee. Hävittäjiä en ole nähnyt kyllä. Niin kun, niitähän on ollut harjoittelemaan, mutta ei ole tiellä, ei ole lentänyt. Elässä niitä. Niitä jenkkiä ja muita, niin varmaan vielä joskus näkyy, mutta niitä on ollut, mutta ei ole nähnyt. Nähty ei ole. Minä en ole nähnyt. Elässä. Niin tämä on se hyvä nyt tuo homma on kyllä. Eipä aikoinaan lentänä tutkavalvontakoneita. Kyllähän Suomellakin, mutta ensin tuommoisia koneita Suomella ei oo, jotta pystyisi valvomaan. Se nuilla herää valvomaan, niille pystyy isot alat niin tarkkailemaan ihmisiä, että miten ne tuolla tekkyllä rajaa. Rajaseuvulla, rajatiedon keskus on siellä. Tosiaankin, mutta ei tullut kiikareilla katsottua. En kyllä kerinä kiikareita sitten kahto, niin olisi tullut ehtiä, niin olisi, että minkälainen se jenkkikone oli. Mutta se on tuo flight radar. Siellä näkyy semmoiset koneet, jossa on tuo transponderi vielä, eli tutkavastoin. Niistä ei muuta tietoja, niistä noista koneista ei ole. Niin kun, mutta ei se mitään. Mutta kahtokkeet flight radarissa. Mutta on jännittävä oltua. Joo, nyt rupeaa savuvan nousua. Yksi indikaattori on siitä, jos minä olen kippe, että popcornit ei maistu minulle. Viime viikolla on vähän, jotta joutunut niin väkisin työntämään. Eikä niin kuin, ainakaan tehnäkään monena iltana. Ja mulla on nytkin on niin kuin polovet, jalat on hyytynä. Semmoinen minä tuossa ajoin, minä kaikki ruohot ajoin, mutta oli vähän niin kuin huilasin välillä. Ja kurkku on vähän semmoinen karheen tuntu. Niin se on minä nyt on siis keskiviikko illat suunta, tämä kirjoittaisi. Niin ei sitä ihan ei ole terve niin sanotusti. Eihän se terve, herra ihminen, terve. Semmosta se on. Perkele! Hei!
indicator, sen pacemaker interest. Nyt minä kuseen. Osapellosta pitää kyllä pikkutaavetillakin ajia. Eikö minä johon vetin pois? Pikkutaavetillakin ajia tuota. Katso kertinkö. Huomenna torstakkina on noita. Katsotaan missä kunnossa on. Mutta tosiaankin on niinku ne väsynyt olo. Huomaa tuonne männöön niin väsyyttä. Että ei niinku ihan ei niin sanotu täysissä järissään ei. Tuo oli tuo piristi vähän kun oli tuo tutkakone, niin se on no se tutkasättely, niin se rauhoittaa ja elähdyttää meitä. No, täälläkin se keilo tutka, niin se koivusta oksat tuota, lehet puttu, kun keilo tutka, niin tuota, jenkit keilo siellä Keilaniemessä, joo.